Tervetuloa ja aloitetaanko sillä, että kerrotte, että keitä, kuka olet ja mistä tulet? Joo, eli mä oon Jere Huotari Lievestuoreelta Laukaasta ja oon ollut jo useamman vuoden mukana tässä Nuorten Keski-Suomi ry:n toiminnassa ja Laukaan kunnan nuorisovaltuustossa. Mä oon Oula Hihinälä, mä tuun Vihtavuorista kanssa siellä Laukaan kunnasta. Mä aloitin viime vuonna nuorisovaltuuston ja pari viikkoa myöhemmin sitten liityin tähän Näksiin. Moikka, mä oon Sini Riihimäki Tuusulasta ja mä oon Suomen nuorisovaltuustojen liiton maakunnallisten nuorisovaltuustojen ohjausryhmän jäsen. Moikka kaikille, mä olen tosiaan Mari Humalajoki ja mä olen Suomen nuorisovaltuustojen liiton liittohallituksen jäsen. Mä oon tosiaan piirivastaava ja tässä on Sini yksi mun piiriläisistä. Aloitetaan sellaisella juttelulla, että kerrotteko, että miksi te olette lähteneet mukaan tämän tyyppiseen kehittämistyöhön, mistä tässä alussa nyt kuultiin Eeva-Liisalta ja Alekselta. Kuka vaan haluaa aloittaa? Ole hyvä. No tämä on itse asiassa aika hauska tarina, koska tämä ei ole kovin mediaseksikäs tämä mun vastaus, mutta siis mä alun perin lähdin Alavuoden nuorisovaltuustoon, koska mä hävisin vedon. Mutta kasiluokalla siis Alavuoden nuorisovaltuusto tuli esittäytyä meidän yläkoululle ja mä olin silleen, että no kuntapolitiikka ei oikein kyllä nyt nappaa, että kyllä mä mieluummin vedän tuolla rinkiä kavereiden kanssa kevareilla tuolla Alavuudella Etelä-Pohjanmaalla, mutta ei kyllä nyt voisi niinku täällä nyt sitten vetoa hävitty ja nuvassa ollaan. Ja sitten se alkoi aukeamaan ensimmäisessä ja toisessa ja kolmannessa kokouksessa se, että niin kuin tarkalleen mitä täällä voi tehdä. Ja se sitten alkoi niin kuin syöksee tulta semmoiseen yhä kasvavaan roihuun sitä, että niin kuin, että politiikka on oikeasti aivan älyttömän mahtava juttu ja sillä pystyy tekemään just niitä asioita, mistä mä oon oikeasti ollut kiinnostunut tähän asti. Omista kunnan palveluistani, nuorten hyvinvoinnista, osallisuudesta, ympäristöpolitiikasta ja politiikan kautta mä pystyn tekemään kaikkea näitä, jonka takia mä oon sen jälkeen lähtenyt esimerkiksi tukariksi yläasteella opiskelijakunnan hallitukseen lukiossa. Ja sitten nuorisovaltuustossa pysyin sihteerinä 4 vuotta piirihallituksen kautta nyt liittohallitukseen, missä vaan pääsee tekemään vähän tämmöistä suurempaa valtakunnan politiikkaa. Kommentoin tässä välissä, että tuosta kyllä huomaa, että olet monenlaista aktiivista juttua tehnyt, mutta hyvä tarina myös siinä mielessä, että motivaation voi syntyä myös jotakin muuta kautta. Sen ei tarvitse olla ikään kuin sisäsyntyistä, että motivaatio voi syntyä ja voi kun uskaltautua lähteä johonkin ehkä uuteenkin juttuun mukaan, niin sieltä voi löytyä. Tämä voi olla hyvä tarina monelle, joita ei ehkä niin paljon kiinnosta tämän tyyppinen vaikuttaminen. Mutta ole hyvä, sitten seuraava. Joo, 7. luokalla mä lähdin ekan kerran nuorisovaltuustovaaleihin mukaan mun silloisen historianopettajan ehdotuksesta. No vaalit meni siinä ja sitten päätikin silleen, että en päässyt vielä sinä vuonna. 8. sitten tapahtui uudestaan, mutta tällä kertaa mun historian maikki heitti sen, että jos mä pääsen sisään, se tarjoaa mulle pullakahvit. No sitten se käytyi siihen, että loppujen lopuksi mä yhdellä kaunilla historian tunnilla istuskelin juoden kahvia ja söin sitten pullan siinä. Ekan vuoden nuorisovaltuustossa mä toimin meidän Suomen vastaavana ja mä opettelin vähän siinä, että hei, mitäs tää on. Silloin kun mä pääsin mun ekalle koko Suomen aikaiselle tapahtumalle, se oli silloin Turussa, meidän aktiivipäivät, niin mä silloin tajusin sen, että hei, tää on oikeasti ihan älyttömän mahtava juttu. Et mä olin samoihin aikoihin ollut väittelemässä yläasteiden väittelykisoissa ja siitä mä sain vielä enemmän sitä kipinää, että hei, tää on mun juttu. Seuraavan vuonna mä toiminkin sitten jo nuorisovaltuuston varapuheenjohtajana. Sitten mä sain vielä lisää kipinää ja lähdin ehdolle piirihallitukseen. Pääsin, ihme kyllä. Ja sitten kun tuli valinta, että mihin mä lähden jatkamaan, kun mä sain sitten haluamani opiskelupaikan Amiksesta, niin siellä mä päädyinkin sitten meidän opiskelijakunnan hallitukseen, jossa tällä hetkellä mä istun varapuheenjohtajana. Et mulla on ehkä tämmöinen vähän erilainen vaikuttajatarina kuin Marilla oli. Mutta mullakin oli tosi kärkäs mielikuva siitä, että hei, mitä politiikka, ei kiitos, ei mulle. Kiitos. No mulla on tämmöinen vähän lyhyempi tarina, kun mä ajattelin, että viime vuonna kun oli vaalit, niin mä ajattelin, että jos mä nyt jollakin tavalla pystyn auttamaan nuoria vaikuttamaan, niin sen takia mä lähdin mukaan, että mä pystyisin auttamaan niitä nuoria sit siinä asiassa. No mulla taas sen sitten, mä oon ollut äiti laittoi mut eppuluokalla partioon. Ja siinä ensimmäisen tai toisen vuoden aikana sitten mut otettiin meidän ryhmästä sitten siihen lippukunnan eli yhdistyksen hallitukseen niihin kokouksiin. Ja sitä kautta sitten oppii, että miten yhteisiin asioihin pystyy ja voi vaikuttaa ja kannattaa vaikuttaa. Ja että joku sitä omaa ääntä kuuntelee. Ja sitten meillä on yhtenäiskoulu eli vitosluokasta asti on ollut sitten tuossa oppilaskunnan hallituksessa.
Ja sieltä sitten me osallistuttiin tämmöiseen Nuorten Keski-Suomi ry:n tapahtumaan. Ja sitä kautta on sitten ollut mukana näissä Nuorten Ääni Keski-Suomessa -ryhmän toiminnoissa, jota kautta on sitten aika paljon oppinut, että muilta nuorilta, että mitä kannattaa tehdä, ja sitten tästä osallisuuskäsitteestäkin vähän, että mitä se on ja miten sitä, tai mikä on tavallaan sitten sen toiminnan tarkoitus. Ja sitten miksi mä haluan olla nyt tässä sitten mukana, niin sitten vähän tämän Nuorten Ääni Keski-Suomessa -ryhmän pohjalta olla mukana sitten kehittämässä jatkoa sille, että miten siitä maakunnallisesta nuorisovaltuustosta tulee sitten semmoinen ryhmä, jolla on oikeasti jotain merkitystä ja että joka ottaa huomioon kaikkien mielipiteen. Kiitos. Nyt mulla olisi tämmöinen kaksosainen kysymys, mitä ei tietenkään saisi esittää, mutta saatte nyt itse päättää, että kumpaan vastaatte. Kaksi vaihtoehtoa siis. Ensimmäinen kysymys on, että miksi lapsia ja nuoria pitäisi kuulla? Ja toinen kysymys, että miten lapsia ja nuoria pitäisi kuulla? Niin kumpaan haluaisitte vastata? No mä voin ainakin vastata tohon, no en mä tiedä, katsotaan mitä tapahtuu. Mun takia on, minun mielestä on että tärkeää, että lapsia ja nuoria kuullaan, koska jos ei opi, että omalla äänellä ei ole mitään merkitystä, niin miksi sitten olisi minkäänlaista kipinää lähteä mukaan yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen sitten myöhemmässäkään elämässä. Että ei voi oppia, että mitä demokratia on, jos ei, koska joka on sitä, että kaikkia ääntä kuullaan päätöksenteossa. Jos omaa ääntä ei ole kuultu aikaisemminkaan, niin miksi sitten pitäisi vaikuttaa myöhemminkään. Mun omassa kunnassa kuntavaalien äänestysprosentti oli siinä vähän yli 60, mikä oli mun mielestä vähän hämmentävää, koska nimenomaan niissä vaaleissa pystyisi vaikuttamaan niihin oman alueen asioihin, mutta kun ei välttämättä sitten, en tiedä mistä johtuu. Niin. Ei se, tämä oli varmaan mulla. No mä voin sitten varmaan vastata seuraavasta miksi. Mä rakastan tätä lausetta nuorilta nuorille. Se Pekka 50, kuka istuu siellä kunnan tai kaupungin hallituksessa tai valtuustossa, ei tiedä se, mitä 14-15-käsäinen nuori haluaa. Sama juttu on lasten kanssa sitten, että kun mä opiskelen nuorisovapaanjohtajaksi, niin mä oon päässyt opiskelemaan muun muassa, mitä tarkoitetaan lasten kuulemisella päiväkodeissa ja niin eteenpäin. Ja kyllä sielläkin se on mieluummin lapsen kannalta se on paljon hauskempaa, että saa itse päättää, että hei, voidaanko askarrella näin tai mennä leikkiin tänne, kuin se, että siellä ne päiväkodin työntekijät sitten päättäisi kaiken, mitä siellä tehdään. Joo, eli mä voin sitten tuosta vähän siirtyä siihen, että miten, että vaikka ne päättäjät tai ne aikuiset olisikin kiinnostuneita siitä, että mitä lapset ja nuoret ajattelee jostain asiasta, niin sitten ei välttämättä tiedetä, että miten sitä kannattaisi edistää sitä asiaa. Että hekin on sitten vähän tottumattomia tähän, että kun aikaisemmin ei ole lapsia ja nuoria kuultu niin paljon, niin sitten heilläkään ei ole sellaista käsitystä, että miten sitä pitäisi tehdä. Että äsken tuossa kahvitauolla sanoinkin sitä, että mä olin jossain tämmöisessä osallistusteemaisessa tapahtumassa, missä oli joku päättäjä puhumassa tästä, miten tärkeä asia tämä on, ja että miten pitää puhua sillä, että tulee ymmärretyksiä. Hän käytti siinä puheessa useaan kertaan termejä, mitä kukaan siinä mun ympärillä istuvista ei ymmärtänyt. Ja tähän apuun me haluttiin esitellä, mikä meillä on tässä ylällä, on näkyvillä tämmöisiä huoneen tauluja, mikä on aika konkreettinen esimerkki, mitä me ollaan tämän Nuorten Ääni Keski-Suomessa -ryhmän kanssa tehty. Eli meillä on huoneentaulu lapsilta ja nuorilta päättäjille, ohjaaville aikuisille ja muille lapsille ja nuorille, eli vaikuttajalapsille ja nuorille. Ja tähän me ollaan Keski-Suomen alueelta koottu nuorten ideoita ja ajatuksia siitä, että miten nuoria olisi hyvä kuulla ja miten myös ne vaikuttajanuoret kannattaa ottaa, tai miten niiden vaikuttajanuorien täytyisi ottaa mukaan ne muut, koska sitten ei ole tavallaan sitä toiminnasta hyötyä, jos pelkästään ne aktivoituu, jotka on mukana jossain vaikka nuorisovaltuustossa, mutta sitten siitä ei kuule vaikka mitään tietoa sitten niille nuorille. Joo, no mä nyt en ihan tarkalleen tiedä kumpaan kysymykseen tämä vastaan. Mä voin antaa semmoisen kauhutarinan, joka ei oikeastaan edes ole vastaus, mutta kunnalliset nuorisovaltuustot, niitä tulee olla niin kuin jokaisessa kunnassa tällä hetkellä. Eli jos haluatte hyvin helpon suoran reitin, miten kuulla nuoria, kysykää nuorisovaltuustolta ja on nuorisovaltuuston tehtävä kuulla muita kunnan nuoria. Mutta on myös hyvin tärkeää se, että kunnan puolesta huomioidaan se, että nämä nuoret pitää ihan oikeasti päästää esimerkiksi kunnan lautakuntiin, kunnan
valtuustoihin puhumaan ja niin kuin esimerkiksi vaikka puheen läsnäolo-oikeudella. Ja mä oon kotoisin Alavuden nuorisovaltuustosta. Joo, sieltä juuri. Meillä on puheen läsnäolo-oikeudet jokaisessa kunnanlautakunnassa. Ja se on aluksi vähän pelottava ajatus sikäli, kun jos ajattelette, että minkä takia esimerkiksi 13-vuotias Mari Humalajoki päästettäisiin perusturvalautakunnan nuorisovaltuuston edustajaksi. Mutta sinne sitten minä menin. Ja sitten ensimmäisen parin lautakunnan kokouksen aikana se on pelottavampi olla siellä lautakunnan kokouksessa ja joutua semmoisten 60-vuotiaiden ikäihmisten, virkailijoiden ja päättäjien kyräilemäksi, että et sä kyllä nyt oikein osaa mitään. Me puhutaan Alavuden eläkejärjestelmästä ja eläketurvasta, että tuossa on vähän lisää pullaa, jos haluat. Mutta sitten se on paljon parempi, että siinä vaiheessa, kun sä istut siinä lautakunnan kokouksessa ja siellä on niitä kyräileviä 60-vuotiaita, niin jos mä oon siellä, että anteeksi, mä en ymmärrä tätä sanaa, niin mulla pitäisi olla niin kuin matala kynnys kysyä joltain. Ja se on semmoinen, mikä auttaa, että ensinnäkin pitää olla se rakenne, että ne nuoret päästetään sinne, mutta toiseksi pitää olla se asenne, että niitä nuoria kuullaan siellä, missä ne on. Haluatko vielä täydentää? No mulla ei ole mitään täydettä tässä vielä, lailla kaikki. On tosi kattavasti, että tässä on paljon juttuja, mihin voisi tarttua. Mutta otetaan vaikka siihen, kun sanoit, että miten nämä, käytit vaikuttajanuori-sanaa, että miten vaikuttajanuoret sitten vois niin kuin tuoda myös ja ottaa mukaan niitä muita, jotka eivät sitten ehkä ole niin kuin tätä vaikuttajanuorten porukkaa. Mitä te ajattelitte siitä, että millä lailla, se oli myös näissä Nuksu ja Nuvan tavoitteissa sisällä, että kuinka te voisitte olla auttamassa siinä, että tämmöistä innostusta syntyisi mahdollisesti kaikissa ryhmissä ja mitkä olisi niitä tapoja? Ole hyvä. Joo, no kuten Aleksikin tässä sanoi, niin tämä on ehkä nuorisovaltuustojen niin kuin semmoinen suurimpia kompastuskiviä ja myös munkin mielestä henkilökohtaisesti on just se, että rakenteena, jos Nuva ei itse kehity, jos Nuva itse ei tiedosta tätä ongelmaa, niin silloinhan siitä muodostuu semmoinen pieni porukka, joka tekee asioita ja heillä on kivaa, mutta sitten siitä ei niin kuin välity sitä kivaa meininkiä ja niitä tuloksia ulkopuolelle. Mutta just se, että nuorisovaltuustolla itsellä ensinnäkin pitää tiedostaa just se ongelma, mutta toiseksi pitää myös niin kuin aktiivisesti yrittää rikkoa sitä ongelmaa, tai siis korjata sitä ongelmaa. Just vaikka sen esimerkiksi tämä turvapaikanhakijanuorten kanssa järjestetty jalkapallomatsi on myös järjestetty Alavudella. Meillä on ongelmanuorten tämmöinen turvakoti, mihin me ollaan menty tutustumaan. Ja sitten nuorisovaltuuston tehtävä mä näkisin on just se, että näyttää se, että me ollaan täällä tämän kunnan nuorten vuoksi. Niin kuin säkin sanoit, että sua kiinnostaa niin kuin nuorisovaltuustotoiminta just sen takia, että haluaa auttaa muita kunnan nuoria. Et mä näkisin, että se on niin kuin hyvin Nuva-lähtöistä se, että kuinka paljon siihen niin kuin ongelmaan haluaa, kuinka paljon siihen haluaa ottaa kantaa ja kuinka paljon haluaa itse kehittyä. Tosissaan tässä tuli mainittu, että miten kivaa se sitten on. Ja minusta olisi tosi kivaa olla aina kaikissa ryhmissä ja olla siellä vaikuttamassa. Mutta sitten täytyy aina välillä miettiä sitä, että jos minä olen joka paikassa aktiivinen, niin onko sitten tilaa muilla olla. Ja sitten ei mulla ainakaan ole näkemystä kaikista tämmöisistä asioista, lastensuojelusta, tai mulla ei ole näkökulmaa niin paljon, että mä pystyisin niin kuin sitä hoitamaan. Ja sen takia on tärkeää miettiä sitä, että miten kaikenlaisten nuorien ääntä saadaan kuuluviin. Ja sitten toisaalta se, että kun aika usein, jos vaikka se kysyy jotain, että no mitä mieltä sä oot tästä asiasta, niin no en nyt oikein tiedä. Ja sitten saattaa tulla semmoinen tunne, että niitä muitakaan nuoria ei oikeastaan kiinnosta se, minkä vuoksi sä nyt yrität heitä osallistaa. Että täytyisi yrittää löytää semmoisia jotain keinoja, että miten tavallaan, että jos ajattelee, että no ei mun nyt oikeastaan kiinnosta muuta kuin nämä mun omat asiat tässä näin, niin jotenkin päästä siihen sisälle ja sitten jotenkin oppia sitä, että siihen omaan elämään kuuluu muutakin kuin se koti ja sitten ne oppitunnit ja harrastukset ja kaverit tai mitä se nyt onkaan. Tai että miten myös siinä omassakin ympäristössä voi vaikuttaa tai että vaikuttaminen ulottuu myös sinne. Niin. Noin. Mä en ainakaan pidä itseäni mitenkään erilaisena nuorena. Että mä olisin tavallista, tai siis onhan mä aktiivisempi kuin muut, mutta silloin kun mä lähdin mukaan tähän toimintaan, niin
mulla on keskiarvo hipeli 7, ei ollut siellä 10 pinnalla. Mulla oli harrastuksia sun muita, mulla ei ollut kaikki aika mennyt tämän parissa. Mutta nykyään sitten, kun miettii sitä, mä mietin tietenkin mun opintojen kannalta ja sitten sen, että mä toimin nuorisovaikuttajana, niin jos sen kannalta. Yksi iso kynnys, kun halutaan aktivoida noita muiden ryhmien nuoria, esimerkiksi vaikka vaan näitä, just kenellä saattaa olla mielenterveysongelmia, niin yksi vaihtoehto on nuorisotilat. Meillä on ollut muun muassa Tuusulassa, meillä oli tuommoisia seiniä, mihin sai laittaa postitapuilla kiinni ideoita, että hei, tämmöistä mä haluan tänne, että mä haluan nähdä tulevaisuudessa. Ja sitä me ollaan hyödynnetty myös muissa tapahtumissa sun muissa, ja mä pidän sitä edelleen älyttömän hyvänä ideana, että hyödynnetään kaikkia tämmöisiä mahdollisimman matalan kynnyksen vaihtoehtoja. Eli just kaikki, että siinä on seinä, siinä on kyniä, siinä on postitlappuja. Kirjoita postitlappuun, älä seinään. Tämmöisiä yksinkertaisia asioita, mutta ne toimii oikeasti ja sieltä saa älyttömän hyviä ideoita. Myös niiltä muitakin kuin NS-aktiivisilta nuorilta. No meillä oli täällä Talkfestissä Näksin pisteellä semmoinen pöytäliinajuttu, että siihen pystyi kirjoittamaan omia mielipiteitä. Että kun oli kirjoittanut 3 kysymykseen vastauksen, niin saimme huojakeksi. Se oli aika vetävä kuitenkin. Silleen, siinä oli vaikuttamiseen liittyviä kysymyksiä. Ja sen tuli pöytäliinat aika lailla täyteen niitä vastauksia. Et sillä tavalla me saatiin hyviä vastauksia, sitten ne meni eteenpäin ja meidän pöytäliinat. Niin kuin, en tiedä mihin ne meni, mutta johonkin ne meni eteenpäin. Ja siitä tuli kiitosta kuitenkin meille. Nyt yleisö... Onko joku kysymys, mitä haluaisitte tälle asiantuntijaraadille esittää? Haluatteko kysyä yleisöltä jotakin? Tämä ei ole hyvä tapa. Maria-Kaisan saa herätettyä näin, mutta muuten ei ole hyvä tapa luoda vuorovaikutusta kysyä suoraan. Niin, ihan ajattelin, että... Kun nyt te olette varmaan miettinyt jokainen sitä maakunnan nuorten vaikuttamista, kun olette niissä hankkeissa mukana ja kehitystyössä, että, ja sitä, että miten, siinä, miten se maakunnan nuorisovaltuusto voisi toimia, mitä siihen voisi kehittää, että sinne tulisi niitä, niin kuin toivoitte, erilaisten ja eri taustasta olevien nuorten näkemyksiä ja asiantuntemusta ja kokemusta. Että olisiko teillä jotakin, että mitä te ehdottaisitte, että mitä kannattaisi miettiä nyt, kun maakunnat niitä strategioita ja osallisuuslinjauksia tekee. No siis sehän on varmaan ainakin yksi, että ketä siellä maakunnallisessa nuorisovaltuustossa on tai mistä heidät valitaan sinne. Että jos lähtökohtana on pelkästään se, että kunnalliset nuorisovaltuustot nimittää ja se edustajansa sinne, ja sitten se on siinä, niin sitten se välttämättä ei taas tavoita ketään muuta kuin ne, jotka on aktiivisia toimijoita. Että tämä on varmaan hyvänä lähtökohtana siihen, että nuorisovaltuustoilla on edustajansa siinä maakunnallisessa nuorisovaltuustossa, mutta sitten varmaan täytyy miettiä, että voisiko olla jotain muita tahoja, järjestöjä tai sitten ihan vaan semmoisia niin sanottuja vapaita paikkoja, mihin voisi sitten oman kiinnostuksensa mukaan liittyä mukaan siihen toimintaan ja sitä kautta jakaa sitä tietoa niille tahoille, ketä me nyt sitten yritetään tavoittaa. Ja mulle tuli mieleen, koska tässä puhuttiin siitä, että eikö sulla Hämeen maakuntaduma, että miettii sitä, että niin kuin aina kokoustaisi periaatteessa niin kuin tietyn ilmiön osalta. Että niin kuin olisi esimerkiksi vaikka jotain workshoppia, tulisi sitten niin kuin asiantuntijoita siitä alueelta niin kuin vetämään vaikka niin kuin tämmöisiä brainstorm-sessioita nuorten kanssa ja sitten mennään niin kuin vierailemaan siihen paikkaan. Että siitäkin saa tämmöistä edustuksellisuutta sit luotua siihen, niin kuin, siihen hallintomalliin. Eli tokihan siinä on myös tämä sama ongelma, eli jos nämä maakuntanuvien jäsenet tulee niistä paikallista niin kuin, nuorisovaltuustoista, niin silloinhan ne myös hyvin usein sitten on semmoisia keskimääräisesti aktiivisempia nuoria. Mutta mun mielestä tämä ilmiöiden pohjalta niin kuin kokoustaminen ja niiden asioiden miettiminen silleen, niin kuin yksi kerrallaan, niin mun mielestä se ensinnäkin auttaisi sitä, että niin kuin siihen asiaan on helpompi syventyä niiden nuorten, mutta myös se, että niin kuin sitten, jos se fasilitoidaan oikein esimerkiksi oikeiden järjestöjen, oikeiden yhteistyökumppaneiden kanssa, niin silloinhan siitä saa paljon niin kuin laajemman näkemyksen ja silloin sit se mun mielestä saisi enemmän irti kuin pelkästään sillä, että on, niin kuin, on tietty ryhmä nuoria, joka kokoustaa ja sitten katsoo jotain lausuntoa ja sitten antaa siitä oman lausuntonsa ja jatkaa eteenpäin. Mun mielestä tämä olisi semmoinen, mitä pitäisi kehittää. Nyt ihan lyhyesti Aleksilta ja Eeva-Liisalta. Teettekö jonkun noston, mitä havaitsitte tässä keskustelussa, tai mikä olisi semmoinen tärkeä asia, minkä nostaisitte tai veisitte nyt mukana,
mukana näihin. Täältä saatte mikrofonin. Mielellään ihan joku yksi nosta. Kiitos paljon. Hyviä pointteja. Joo, kyllä ehdottomasti siis tämä, tosiaan mehän tässä niin kuin hankkeissa tehdään vasta kokeiluita hyvin paljon, että esimerkiksi tämä teemakokousidea on sellainen, mikä tosiaan nuorilta tuli, ja nimenomaan oli tämä, että kun aloitettiin käymään sitä sote-uudistuksen perusteita, ja siinä oli nuoret vähän, että anna armoa, että tämä on hirveän vaikeaa, että ensinnäkin kun lähtee, että no niin, elyt ja avit poistuu, ja sitten aloitetaan selämään näitä kirjayhdistelmiä, mitä ne on, niin siitä tuli tämä. Sieltä esim. Pohdittiin, että tulisi tämmöistä teemaa, että esim. Aloitettaisiin näillä sote-teemoilla, ja sitten tulisi esim. Tämmöinen työllisyys ja yrittäjyys ja aluebrändi. Ja sitten aika lailla sitten, kun monesti niin kuin yleisin kysymys, mitä meille tulee, on se, että no mistä ne nuoret haluaa, mitä ne nuoret haluaa olla tekemässä, niin sitten aina sanotaan, että nämä niin kuin aiheet tulee sieltä maakunnista kyllä itseltään. Mutta yksi semmoinen teema, mihinkä aina löytyy ideoita, on viestintä. Ja tässä esimerkiksi just oikeusministeriökin käytti, että meillä on just nuorisovaltuutettuja, tuossa parin viikon päästä pääsee ideoimaan, antamaan vähän palautetta, että mikä siinä on, että kun valtionvirastojen tädit ja sedät ei osaa tässä somekanavia käyttää ja näin. Eli niin sieltä ikään kuin lapeagenteille, ja teille päin ehkä sanoisin, että yksi sellainen juttu, mistä aina saatte nuorilta hyviä ideoita ja konkreettisia avauksia, niin on kyllä tämä viestinnän tekeminen. Joo, annatko Eeva-Liisalle vielä? Ai, sulla on. Hyvä. Joo, tuosta ehkä poimisin tämän Tuusulan tytön kommenteista sen, että en oikein ymmärtänyt, mitä siellä tapahtui. Eikö Mari, kumpi teistä puhuu sitä, että olisi 13-vuotiaana, eli aikuisia tarvitaan siellä välissä tulkkaamassa ja varmistamassa, että nuoret ymmärtää sen, että ollaan siltojen rakentajana siinä välissä. Kiitos teille oikein paljon tästä keskustelusta ja siitä, että tulitte tänne meidän kanssa. Me siirrytään seuraavaksi vielä tällaiseen käytännön esimerkkiin. Niin, aplodit, hyvä.